Juu, tässä on taas temppu, joka perustuu pelkästään matikkaan. Tämä voi tää välillä tää kamera heilua. Vähän hiljempaa, koska äiti voi herätä. Ja sit se valittaa ja piiskaa meitä. Niin kuin mikin. Mä näytän ohjeen tässä samalla. Oikein. Siis ensimmäisenä miten se meni? Niin jos esimerkiksi tulee tämä 9, näin, laitetaan toi alimmaiseksi, näin, me lasketaan tähän 10, 11, 12, 13. Niin kauan jatketaan tuosta luvusta, kun tulee 13. Sitten käännetään ympäri. Ja kaikki kuvakortit lasketaan yli 13, paitsi S, ne on ykkösiä. 9, 10, 11, 12, 13. Koko pakka näin. 10, 11, 12, 13, 14. Vittu. Niin voi mennä ihan helvetinkin kauan. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Voi mennä tuntikin, kun mä tän kasveilla. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Laitetaanko tauolle? Ei vielä. 5, 6, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Ja aika vähän tätä pakkaa aina. Mä näytän Markoa sillä aikaa. Jatketaan. Anteeksi, tämä meidän perussetti. Okei, kun 8 laittoi näin 9, 10, 11, tää ei mennyt 13 asti, niin nää jää käteen. Pekka, valitte 3 pakkaa. Vittu. Tuo. Okei. Nämä jää käteen. Tähän näin käteen kivasti meni näin. Ensimmäiset kortit tästä. Ja nämä loput kortit, ne laitetaan syrjään tänne näin. Esitin sitten mun kaunista kättä. No voi perkele. Niin sitten täältä... Vittu, mua kutittaa jalka, saatana. Sitten täältä valitaan 2 korttia. Vaikka nuo. Tää on merkittävä tai tärkein kortti tässä. Ja nämä on merkittävät. Nämä katsotaan. 8 plus 6. Mulla on paskamatikkapäin. 90, 14. Siihen plussataan 10 päälle. Oli sitten mikä luku tahansa, eli siinä on 24. Eli tästä pakasta lasketaan 24. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 24, noin. Näin. Sitten tää jää 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Nyt käteen jäi 9 korttia. Joten mä en tiedä mikä tän kortin maa tai väri on, mutta se on 9. Kyllä se on. Boink. Lopetan nyt se perkele video.